Okei, vedä naamari yksi. Ei voi autossakin käyttää. Voi. Ei. No voi, jos on pysähtynyt. Niin se riittää, kun mä klikkaan yhdesti oikealla näppäimellä. Jep. Oli siinä pikanäppäin, kun mä en muista enää mihin mä sen pintasin, kun oli niin taktinen, että mä vaihtoin kaikkien nappien paikkaan. No niin, sit autota takaisin. On mukavaa, että menee vaan kaikki medikaalit tähän matkaan. Niin jo. No ei niitä No, mulle tää on- enempää ollutkaan. Niin no siis tää on tää komentaa perus charki. Onko mä juot tuon bensatörmän? Onko pumping zoneilla? Joo. Vedäänkö veto, että muuten räjähdetään? Jos sopii hyvin tähän. Niin jo. Nyt tästä lähet. Kerkisit sanoa lauseen loppuun. Tai ne voi osua vai?